No moikka! Ajattelin taas höpistä videolle tänne teille. Koin tän tosi hyväksi, helpoksi ja tämmöiseksi ehkä enemmän selvittäväksi tavaksi luoda informaatiota tonne kurssille, kun sitten pelkkä kirjoittaminen. Ainakin itse saan tosi paljon aina webinaareista ja videoista irti, niin tässä ehkä pystyy paremmin sitten ihan tosissaan selittämään asioita, kun sitten kirjoittaen ne täytyy kuitenkin jollain tavalla yksinkertaistaa. Ja meillähän on nyt tämän viikon aiheena tai tänään julkaistavana aiheena niin lisäravinteet tässä toiminnallisten vatsavaivojen hoidossa. Ja mä en ole itse mikään suuri lisäravinteiden ystävä. Koen, että ne on nimenomaan sen muun elämän tavan lisäksi, ne on todellakin lisä, eikä mikään tämmöinen niin kuin ihan itseisjuttu varsinaisesti. Että niillä voi saada vähän apua ja hyötyä ja nimenomaan, että se pitää olla tällaista kohdennettua ja miten sen sanoisi, kohdennettua ja tällaista niin kuin ihan oikeasti tehokasta se lisäravinteiden käyttö. Eli ne on myös sitten meidän elimistölle semmoinen rasite, jos niitä käyttää sillä tavalla ei kohdennetusti ja vähän niin kuin, että kokeilenpa varmuuden vuoksi. Välttämättä eivät ole lyhyessä käytössä vaarallisia, mutta menee ainakin rahat hukkaan. Ja vallankin kun meillä tämä toiminnallisissa vatsavaivoissa suolisto ja vatsa on usein vähän semmoisia normaalia herkempiä, niin mieluummin sitten ei rasiteta niitä niillä turhilla lisäravinteilla. Tämä markkinahan on todella suuri, niissä liikkuu isot rahat ja näin ollen markkinoilla myös ne puheet on aika suuria ja luvataan ihmeitä ja tavallaan myydään sellaisia asioita, mitä se ihminen ei välttämättä tarvitse. Ja sen takia mä haluankin tuoda tässä ilmi, että mulla ei ole minkäännäköisiä sidonnaisuuksia minnekään, mä en saa provikkaa mistään. En myy itse mitään, enkä en hyödy kenenkään suosittelemisesta millään tavalla. Ja itse käytän muutamia lisäravinteita ja ostan niitä hyvinkin eri paikoista, että ne ei välttämättä ole sellaisia yhden paikan hankintoja mitenkään. Eli mulla ei ole ketään tiettyä toimittajaa, verkkokauppaa tai muutakaan, mistä ostan, vaan että tiettyjä tuotteita ostan eri puolilta. Ja voisin vähän kertoa ensin siitä, pääsette vähän sisälle, mistä puhutaan, niin vähän esimerkin voimalla, että mitä mä itse käytän ja miksi. Ja oikeastaan voitaisiin lähteä vielä vähän kauempaa tämän asian kanssa, että mitä mä oon käyttänyt ja miksi. Ja mullahan oli dyspepsia tässä IBS:n kanssa yhtä aikaa. Ja vähän oli refluksivaivaakin, ei mitään vakavaa refluksia, vähän semmoinen, että vähän oireili, eli närästys suomeksi sanottuna. Dyspepsia on siis ohutsuolen bakteeriston, tämän haitallisen bakteeriston liikakasvu, niin semmosista puhutaan. Ja niin oikeastaan ehkä tai semmoinen häiritsevin mulle itselle oli se dyspepsia, koska se toi tosi inhottavaa tunnetta tuohon vatsalle ja semmoista täyteyden tunnetta. Niillä kissa on taas mukana nauhoituksessa, se rapsuttelee, niin välillä heiluu kamera, nyt se pyrkii mukaan kuvaan. Niin joo, mutta pidemmittä puheitta, niin mä oikeastaan ensin hoidin sen dyspepsian sieltä pois. Ja olin aika maallikko siihen aikaan näissä asioissa, eli sitten noudatin
lähinnä tämmöisen funktionaalisen lääketieteen lääkärin määräyksiä ja hän oli tämmöinen maltillinen, sielläkin monenlaista toimijaa on, mutta hän oli tosi maltillinen näissä määräyksissä ja lähdettiin pikemminkin niin kuin korjaamaan sitä ruoansulatusentsyymien toimintaa ja lähdettiin niin liikkeelle, että mulla oli tämmöinen Digest Gold, tämmöinen entsyymivalmiste, minkä otin ruokailujen yhteydessä ja etenkin pääaterioiden yhteydessä. Muistaakseni alkuun se oli joka aterialla, mutta sitten se harveni pääaterioille. Ja sitten Sulcarin tämmöinen betainihydrokloriidi, eli suolahappo. Mulla ei vatsa tuottanut riittävästi suolahappoa, ja se suolahappo nimenomaan pilkkoo proteiineja, ja sitten pääsi näitä sulamattomia lihanpaloja ja kalanpaloja ja maitotuotteita sun muita sinne ohutsuoleen ja siellä ne on tämmöisen haitallisen bakteerikannan haluttua ravintoa. Ja tällä me päästiin jo aika pitkälle ja B-vitamiini valmiste siihen sitten tukemaan näiden haluttujen niin näiden entsyymien tuotantoa. Tämmöinen vahva B-vitamiini, muistaakseni olikohan Sulcarin joku B-kompleks taisi olla nimi. Nyt mulla on Vidan, saa ihan S-ryhmän kaupoista, Prismasta ostan, niin Vidan tämmönen B-vitamiini. Voin itse asiassa näyttää sen. Tämän näköinen tuote tällä hetkellä. Alle 10 maksaa tämmönen käytössä. Ja näillä lähdettiin liikkeelle. Sitten oli Vivomix, eli tämmönen kylmäkuivattu, en nyt muista montako 10 000 vai 100 000 peräti maitohappobakteeria sisältävä, elävää maitohappobakteeria sisältävä pussi. Se oli aina mulla päivittäin, muistaakseni iltaisin taisin semmoisen ottaa ja niillä lähdettiin liikkeelle ja sillä saatiin aika tehokkaasti se SIBO sieltä ja dyspepsia häviämään. Nämä on vähän niin kuin samaa. Ne on tuolla kurssillakin on selitetty. Saatan puhua molemmilla termeillä. Niin näillä lähdettiin alkuun ja päästiin asiassa aika pitkälle. Ja mutta sitten kun niin kuin me tiedetään, niin nämä harvoin on ihan pelkästään sitä tavallaan yksinkertaista matematiikkaa, eli ruoansulatus-asioita ja sen ongelmia sitten, eli tällä hetkellä mä käytän aamuisin, niin otan ton kalaöljyn ja sitten mulla on tämmönen tähän asiaan ei niin kovin liittyvä, mutta että muuten sitten tämmöiseen tasaiseen energiaan liittyvä, niin ubikinonia käytän 1 kapselin. Nyt on kuurina ottanut kevään aikana. Normaalisti en käytä, mutta kalaöljykapselit on joka aamussa. D-vitamiini myös. Sitä käytän vähän mittausten mukaan. Suosittelen mittauttamaan ja sen mukaan annostelemaan D-vitamiinin. Yliannos ei ole järkevää, mutta sitten ei myöskään se, että ne arvot roikkuu siellä alarajalla tai sen alle. No päivällä sitten tämä Vidan monivitamiini käytössä ja sitten toi B-vitamiini. Mä otan nämä ruoan jälkeen, koska nämä on aika vahvat valmisteet, jos mä otan nämä aamupalan jälkeen, jostain syystä nämä alkaa tekemään mulle aika kovan pahoinvoinnin. Eli lounaan jälkeen on ihan hyvä. Ja sitten mulla on tämmönen glutamiini. Se on oikeastaan mulla ollut aika semmonen käänteen tekevä lisäravinne siellä illassa, se glutamiini. L-glutamiini. Sulgar on tällainen tuottaja sillä. Ja ainakin Life-kaupoista saa mun mielestä joistain apteekeistakin. Ja se on tällainen valmiste, että se auttaa elimistöä korjaamaan noita limakalvojen näitä tämmöisiä haurastuneita liitoksia. Eli että jos on sitä vuotavaa suolta, niin kuin mullakin oli, niin
se sitten kroppa lähti hyvin korjaamaan niitä liitoksia mä söin 2 kapselia päivässä. Normaalisti annostus on 1 kapseli päivässä, mutta alkuun otin tupla-annoksen ja aamulla ja illalla söin ja oikeastaan voi sanoa, että muutamassa viikossa koin sen hyödyn. Ja nyt otan sillä tavalla kuureina vaan syön sitten tarpeen mukaan, että jos tuntuu, että maha vähän ärtsyilee enemmän, niin sitten otan tämän glutamiinin mukaan, että ei pääsisi niitä sitten tulemaan tällaisia ongelmia siellä suoliston liitoksissa tai näissä solujen liitoksissa ja näin ollen sitten vuotavaa suolta ja sitä kautta sitten ongelmia esimerkiksi puhkeamaan lisää allergioita tai kuumeilua tai mitä se nyt kenelläkin teettää. Se ei ole ihan yksiselitteinen asia se. Joo, eli nyt on pystynyt entsyymivalmisteet ja tämän betainihydrokloridin eli suolahapon jättämään pois, enkä sitä Vivomixiäkään enää käytä. Että sekin on lähinnä joskus silloin tällöin, vaikka ennen matkaa otan kuurin sitten maitohappobakteerivalmistetta, mutta aika paljon on karsinut pois. No, yksi on sitten, että vähän on tämmöistä stressiin ja ylivirittyneisyyteen taipuvaisuutta, niin kuin monella on, ketkä tästä sairaudesta kärsii tai näistä sairauksista, niin iltaisin käytän magnesiumia ja puhdistamon triplamagnesium on laadukas. Ja sitten tämä Quantum Macrobios on valmistaja, Quantum Magnesium on toinen. Ihan ohjeen mukaan näitä illalla käytän ja vähän ne rentouttaa ja rauhoittaa unille ja melkein sitten voi tunnissa huomata sen väsyttävän vaikutuksen. Eli tämmöiset on mulla tällä hetkellä käytössä, että aika vähäisellä määrällä mennään ja enemmän se on tällaista, mäkin kun on urheilija, niin että turvataan se riittävä ravintoaineiden saanti sitten, että mä en niin kuin automaattisesti ravintovalmennuksessakaan suosittele kenellekään esimerkiksi monivitamiinia tai muitakaan näitä valmisteita, että ne katsotaan sitten ihan henkilökohtaisesti, että mitä kukakin tarvitsee. Mutta näillä mä menen ja on tässä nyt 2 vuotta ollut tosissaan lähes oireeton, mikä on osittain näiden lisäravinteiden ansiota, että kyllä niillekin on paikkansa. Mutta sitten jos lähdetään toiminnallisissa vatsavaivoissa liikkeelle ihan yleisesti lisäravinteiden maailmaan, niin ehkä ensimmäisenä on se kuitulisä. Ja niitähän on vaikka minkälaisia niitä kuituja ja se selviää ihan kokeilemalla. Ihan sellaisella, että aloitat vaikka, jos on vaikka 5 grammaa se saantisuositus tästä lisäravinteesta, niin aloitat vaikka grammasta ja lähdet pikkuhiljaa lisäämään sitä, että ekalla viikolla gramma ja seuraavalla 2 grammaa ja näin poispäin, niin koska muuten se sinun vatsa hermostuu aivan taatusti siitä, että jos sä lykkäät yhtäkkiä sinne 5 grammaa saati 10 grammaa kuitua. Ja sä huomaat kyllä, että muutaman viikon kuluessa, että sopiiko se valmiste siulle ja antaako se siulle sitten toivottuja lopputuloksia. Eli esimerkiksi, että jos sinä kärsit ummetuksesta, niin auttaako se ummetusvaivaan vai aiheuttaako se enemmän tämmöistä kaasunmuodostusta ja vatsakipuja ja vielä entistä enemmän ummelle vetää. Mä laitan niistä tonne kurssille ihan listan, mitä erilaisia on ja mitä kannattaisi ehkä kokeilla. Niitä on ihan IBS:äänkin valmistettu ja mä oon niitä monia kokeillut ja kyllä täytyy sanoa, että aika lailla kaikki on sopinut ja asiaansa ajanut. Ja niin kaurakuitusta tuli kuitusta mieleen, että kaurakuitusta käytän. Se on tämmöinen ihan marketeista saatava kotimainen kaurakuituvalmiste ja sitä
5 grammaa syön aamuisin. Se on minulle sopiva ollut. Kaikillehan ei kaura käy. Sitäkin voi kokeilla, sopiiko se, mutta muita valmisteita on runsaasti saatavilla ja tarjolla kohtuulliseen hintaan. Eli se ei ole se ainut mahdollisuus. No, kuidun lisäksi sitten on tietenkin juuri nämä entsyymivalmisteet. Niitäkin on erilaisia ja se tavallaan mikä kelläkin toimii, niin riippuu siitä, että onko sinulla puutetta jostain entsyymistä. Eli se valmiste ei välttämättä ole, niin kuin ei kuiduissakaan, hyvä tai huono, vaan että jos sinulla ei ole jostain entsyymistä puutetta, niin se valmiste ei sinulla silloin toimi. Tämä on ylipäätään lisäravinteisiin liittyy tämä, että ei ole välttämättä hyvää tai huonoa, paitsi jos on ihan laaduttomasti valmistettu, niin vaan että jos sinulla ei ole siitä lisäravinteista puutetta, niin se ei sinulla sitten kyllä toimikaan. Eli tämä on se mekanismi siellä, että miksi joku ravinne toimii jollain ja toisella ei sitten taas ollenkaan. Se on aika semmoinen olennainen se entsyymi ja se kuulostaa hurjalta se suolahappo. Ja muistan aikanaan, kun itse sitä kanssa mietin, että hyvänen aika, että mä ottaisin suolahappotabletin suuhun ja mun pitäisi se nielasta, niin olihan se vähän pelottavaa. Mutta etenkin jos on semmoista vähän paineen tunnetta tuossa ylävatsalla ja sellaista kuplivaa tunnetta ja vähän, että maha on koko ajan täynnä ja vähän hölskyttää ja sellaista, niin ihan jos ei ole esimerkiksi mitään haavaumia ruokatormessa, mahalaukussa, suolistossa, ei ole mitään verenvuotoja tai erityisen pahaa refluksia, niin kannattaa kokeilla. Että se voi olla ratkaisu. Ja sitten näitä erilaisia laadukkaita entsyymivalmisteita, laitan niistäkin listan, niin niitä on lukemattomia. Mutta se Digest Gold, se on pitoisuuksilta aika hyvä ja siinä on aika montaa eri entsyymiä olemassa. Sittenhän ihan lääkäreiltä voi saada tämmöisen niin Creon valmisteen. Se on reseptillä saatava, se on niin lääke. Eli se tämmöistä haiman tuottamaa entsyymiä sitten elimistöön tuo, mikäli nyt sattuisi tämä entsyymi olemaan sitten jostain syystä, että sitä ei niin kuin haima ei tuota riittävästi. Mutta se on sitten lääkärin kanssa keskusteltava asia. Ja mä kyllä näistä vatsavaivoista suosittelen lääkärikäyntiä joka tapauksessa. Että toki, että välttämättä et sieltä apua saa, mutta sitten voi ottaa juuri vaikka tämän Creonin kokeilun kysymysmerkiksi, että voisiko sitä testata, että olisiko siitä apua. Joo, no sitten lähdetään näihin maitohappobakteereihin. Se on yksi kanssa tosi tärkeä tässä lisänä ja kyllähän se usein on, että erityisesti IBS:ssä niin meiltä puuttuu näitä joitain hyviä maitohappobakteerikantoja tuolta suolistosta. Ja sitä on ihan tutkittu ihan tieteellisesti, että se on usein IBS:ssä yksi vaikuttava tekijä. Ja kuiduillahan me viedään niille maitohappobakteereille sitä ruokaa. Nämä hyvät, niin sanotut hyvät bakteerit, kaikki on sillä tavalla hyviä, että kaikkia siellä tarvitaan, mutta tietenkin se tasapaino on se ajatus. Mutta erityisesti sitten lactobacillus ja bifidobakteereja on usein liian vähän meillä IBS:ää potevilla. Ja niistä on kanssa runsaasti hyviä valmisteita saatavilla. Yksi on juuri tämä Vivomix, mistä puhuin. Siinä on hyvin näitä bakteereja ja sitten on tämmöinen Symbiosus alflorex, on tosi vaikea sanoa, niin tämä on sellainen, mistä minä on ja minun valmennettavista osa on kokenut olevan apua. Että näitäkin voi testailla. Tämä on tosissaan ihan kokeilua, että mikä toimii kenelläkin, mutta tämä on yksi sellainen
Ja sitten sitä B-vitamiinia mä suosittelen kyllä ihan ehdottomasti juuri vaikka tämä Vida tai sitten Sulgarilla on hyviä tuotteita, Puhdistamolla on hyviä tuotteita. Tämmöinen niin kompleks, että ei niinkään jotain yksittäistä B-vitamiinia, vaan tämmöinen yhdistelmävalmiste useampaa, niin niistä yleensä tahtoo olla puutetta, jos se vatsa ei toimi kunnolla, niin sitten tämmöiset vesiliukoiset vitamiinit, mitkä ei sinne varastoidu mihinkään meillä niin kuin elimistöön, puhutaan rasvaliukosista ja vesiliukosista vitamiineista, B-ryhmän vitamiinit on vesiliukosia, ne ei varastoidu. Eli ne pitäisi saada siitä ruuasta oikeastaan päivittäin. Ja paras olisi tosiaan, että ne saisi sieltä ravinnosta, mutta sitten meillä kannattaa ehkä aika helposti ottaa myös purkista vähän varmistusta lisäksi. Ja niitä ihan se suositeltu määrä, usein se on se yksi tabletti tai kapseli tai missä muodossa se onkaan, niin yksi semmoinen riittää vuorokaudessa. Ja tosi vahvoissa valmisteissa kannattaa tosissaan huomioida se, että ne saattaa vallankin tyhjässä mahassa aiheuttaa semmoisen oksennusreaktion tai rajun pahoinvoinnin. Eli mielellään ruoan jälkeen. Ja mielellään aamulla ne saattaa myös vähän piristää, virkistää, niin että ei sitten se yöuni menisi. Ja sitten lähdetään tänne magnesiumiin. Se on kanssa sellainen, että se ei ole välttämättä kaikille tarpeen, mutta jos ruokavalio on tosi yksipuoleinen tai koet, että olet vaikka tosi stressaantunut, hermostunut, väsynyt tai ylivirittynyt, niin ota illalla. Ja just mitkä tuossa valmisteet sanoin, ne on hyvät vaihtoehdot ja niistä laitan kanssa listaa, mitä voisin itse suositella. Ne tosissaan sitä unta vähän parantaa, hermostoa tasaa ja rauhoittaa ja lihasjännityksiä vähän helpottaa kanssa. Se olisi ihan semmonen yksi oikein hyvä, mitä kannattaa kokeilla. Ja tämmönen hyvin edullinen, mitä sitten voisi testata. Ja mitäs mä muuta sitten sanoisin? Urheilijoille etenkin, jos on lihaskasvu mielessä, niin välttämättä ei kauhean hyvin sovi nämä palautusjuomat. Eli se voi se proteiini olla sellainen mörkö siellä vatsalle, että ne ei käy. Ja etenkin ainakin itse koen, että kasvisproteiinit on näissä palautusjuomajauheissa monesti sellaisia hankalia, että vatsa reagoi kauhean huonosti niihin. Mutta sitten hampuproteiini on ollut sellainen, että se toimii mulla sekä välipalapirtelöissä että sitten urheilun jälkeen niin kuin palautusjuomana. Sitä käytän välillä, siihen lisään leusiini-aminohapon, koska siinä ei sitä ole. Ja lihasten kasvussa se on aika olennainen. Ja sitten tällä hetkellä käytössä on hydrolysoitu hera-isolaatti. Se on se hydrolysointi, pikkasen sitä pilkkoo jo sitä proteiinin rakennetta, eli elimistö sulattaa sen vähän, tai vatsa sulattaa sen vähän helpommin, se on nopeammin käytettävissä. Se on vähän normaalia näitä vallankin herakonsentraatteja kalliimpi, mutta mä oon itse kokenut, että se on ihan sen rahan arvoinen kuitenkin ollut. No ylipäätään hera-isolaatit on usein näitä konsentraatteja parempia vatsalle jostain syystä. En osaa sanoa, enkä ole perehtynyt sen kummemmin, että miksi ne toimii paremmin. Mutta ne ehkä imeytyy sitten paremmin tai elimistön on ne helpompi ottaa käyttöön, koska ne on todettu myös ihan tutkimuksissa niin lihaskasvussa kaikista tehokkaimmiksi juuri isolaatit ja isolaateista jalostetut hydrolysaatit. Eli ne on tutkitusti tehokkaimmat palautusjuomaproteiinit. Itse en käytä
en heraa, en mitään muuta. Et se on se joku proteiini ja sitten banaani. Ne on mulla ne palkkarit. Ja muutenkin aika lailla sillä lailla vähäisesti käytän mitään urheilun lisäravinteitakaan, koska mä koen, että ne voi olla äkkiä vatsalle lähinnä kuormitus. Ja sitten kun tutkittua näyttöön perustuvaa tietoa niistä ei juurikaan ole kuin kofeiinista, heraisolaatista ja kreatiinista. Niin kreatiinia, sitä käytän kyllä kanssa, mutta siitä en ole kuullut koskaan, että kukaan olisi raportoinut, että se olisi vatsan päälle käynyt ja mulla se on vatsalle sopinut oikein hyvin. Ja nämä urheiluravinteet ei ole millään tavalla tavallisen ihmisen, tai jos käyt vaikka ihan harrastuksena salilla ja tuntuu, että saat riittävästi ravinteita ruoasta, niin tämä oli vaan tämmöinen nosto, että miten voin myös urheilijat tässä huomioida, koska itsekin urheilijoihin lukeudun, niin omat kokemukset näistä ja mitä on näistä hakenut tietoa, mutta näkin selviää kokeilemalla ja sitten kannattaa lukasta sen valmisteen, jos ostat vaikka heravalmisteen, että mitä siellä on muita, että voisiko ne muut aineet aiheuttaa vaikka aspartaami tai joku muu makeutusaine ongelmia, että ootko niistä kokenut haittaa. Mulla itselläni ei aiheuta, tai tätä nykyään aiheuttaa tosi harva. Mikään karrageeni on ehkä ainut. Olikohan E466 taisi olla sen koodi. Niin se on ehkä ainut, mikä mulla aiheuttaa, niin mä saan aika rauhassa ylipäätään syödä, mitä haluan ja miten paljon haluan. Ja näiden lisäravinteidenkin kanssa aika lailla silmät kiinni saan ostaa. Ei tarvi näitä muita aineita selvitellä muuta kuin se, että siinä on just sitä, mitä haluan ostaa ja käyttää, ja se on laadukas se valmiste. Magnesiumista muuten sanon vielä sen verran, että niissä ei kannata sortua näihin kaupan halvimpiin, ellei kärsi ummetuksesta. Sitten se magnesiumoksidi on ihan sairaalassakin käytössä ummetuksen hoidossa. Mutta vallankin jos on ripulipainotteinen vaiva, niin älä missään nimessä osta. Sitraattikin on vähän niillä rajoilla ja se ei välttämättä imeydy kauhean hyvin. Eli juuri näitä jotain laadukkaita muita malaatti, glysinaatti, tauraatti, tämmöisiä muotoja ja mielellään, että siinä valmisteessa olisi useampi tämmöinen vaikuttava, eli juuri tripla tai guantum tai joku tämmöinen vastaava valmiste. Mutta oksidi ei vaikuta sinun hermostoon millään tavalla, magnesiumoksidi. Se vaikuttaa vain suolistoon sillä lailla, että vatsa varmasti löystyy, menee sekaisin ja näin, että siitä semmoset ja siitä magnesium muodostaa, että jos olet ummella, niin ota illalla oksidinin, jos aamulla vatsa toimisi, niin se on sitten siihen, mutta muuhun siitä ei ole hyötyä. Tuli mieleen vielä semmonen silikolgeeli, saa ihan apteekista ainakin mun mielestä luontaistuotekaupoista ja voi saada näistä isommista marketeista kanssa. Saattaa nyt menee jo sanat sekaisin, saattaa vaikuttaa varsin hyvin, että jos on refluksivaivaa tai sitten IBS, niin se tekee tämmöisen pienen kalvon siihen limakalvon pinnalle ja helpottaa kenties oireita. Itse en ole kauheasti kokeillut, ihan muutaman kerran, ei ole pidempiaikaisesta käytöstä tietoa, mutta kanssa semmoinen edullinen, ja jos tuntuu, että on tarve testata, niin minä melkein suosittelen, että se olisi kanssa semmoinen helppo valmiste, turvallinen valmiste testata. Niin tämmöisillä eteenpäin. Lisää infoa tulee tonne
kirjoitetussa muodossa ja mä vähän jaan näitä eri sairauksien mukaan, että mikä olisi ensisijaista huomioida missäkin, koska näissä on vähän näitä omia vivahteita ja juttuja, että ei voi ihan yhteen könttään lyödä kaikkea tietoa. Mutta sinne laajemmin, mutta tämä oli tämmöinen pieni insertti tähän alkuun, että pääset vähän mukaan jutun juoneen, mistä puhutaan. Ja halusin myös kertoa, että mitä itse käytän ja että meillä ei tosissaan ole mitään lisäravinnekaappia, vaan että ihan muutamasta purkista otetaan ja IBS:n takia hyvinkin vaan vähäisestä purkkimäärästä tällä hetkellä. Mutta että apua niistä voi saada ja niitä kannattaa kokeilla vähän ehkä valmiste kerrallaan, niin sitten jää itselle semmoinen käsitys, että hei, tosta oli apua, mutta toi valmiste ei nyt ainakaan tässä hetkessä mua auttanut mitenkään. Noniin, mutta jatketaan kirjoitetussa muodossa ja palaillaan videon muodossa ensi viikon aikana. Noniin, kivaa viikkoa, moi moi!